Useimmat meistä uskovat olevansa hyviä ihmisiä. Me olemme ystävällisiä, teemme työmme, emmekä tahallamme satuta ketään. Meillä on selkeä käsitys siitä, keitä me olemme. Mutta sveitsiläinen psykiatri Carl Jung väitti, että tuo käsitys on vaarallinen illuusio. Jung sanoi, kukaan ei valaistu kuvittelemalla valohahmoja, vaan tekemällä pimeyden tiedostetuksi. Hän tarkoitti tällä varjoa. Psykologiassa varjo ei tarkoita vain pahuutta. Se on se säkki, jota me jokainen raahaamme perässämme. Kun olemme lapsia, olemme kokonaisia. Mutta vähitellen yhteiskunta, vanhemmat ja koulu opettavat meille. Älä ole vihainen. Älä ole itsekäs. Älä ole liian herkkä. Joten me otamme nuo ominaisuudet, vihan, itsekkyyden, herkkyyden ja tunjamme ne säkkiin. Me piilotamme ne. Ja tilalle me rakennamme persoonan, naamion. Persoona on se kiiltävä, sosiaalisesti hyväksyttävä versio sinusta, joka maksaa verot ja hymyilee juhlissa. Mutta fysiikan lait pätevät myös mieleen. Mitä kirkkaampi valo, sitä tummempi varjo. Mitä täydellisempi persoona, sitä raskaampi säkki. Ja jossain vaiheessa, yleensä elämän puolivälissä, tuo säkki alkaa vuotaa. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Miltä näyttää, kun moderni, hyvä ihminen joutuu kohtaamaan sen, mitä on painut koko ikänsä? Kuvittele aamu, joka on optimoitu. Kello 5.30. Jääkylmä suihku. Vihersmoothie. Kuntosali. Elias on 35-vuotias arkkitehti, joka on rakentanut elämästään mestariteoksen. Kun Elias kävelee toimistoon, hän hymyilee. Se on persoonan hymy. Täydellinen, hallittu. Mutta pinnan alla paine kasvaa. Jungin mukaan torjuttu energia ei katoa, se vain tiivistyy. Kaikki alkaa särrästä. Pöydälle kilahtaa sähköposti kollegalta, Markukselta. Viesti on lyhyt. Hei, otin kunnian siitä projektista palaverissa. Toivottavasti okei. Pinnalla Elias on viileä. Hän kirjoittaa. Ei se mitään, hienoa työtä. Mutta mielessään hän polttaa koko toimiston. Tämä on triggeri. Hetki, jolloin persoona ei enää riitä. Elias menee vessaan, lukitsee oven ja katsoo peiliin. Ja sillä hetkellä hän kokee sen, mitä kutsutaan varjon kohtaamiseksi. Peilikuva on vieras, raaka. Elias lyö nyrkin seinään. En minä ole tällainen, hän ajattelee. Mutta Elias on väärässä. Hän on juuri tällainen. Hän on vain ulkoistanut vihansa. Illalla Elias ajattelee Markusta. Hän on narsisti, itsekäs paskiainen. Jungilainen sääntö kuuluu. Jos joku ärsyttää sinua suhteettomasti, hän kantaa sinun varjoasi. Elias on uhrannut oman voimansa ollakseen kunnollinen, ja nyt tuo uhrattu voima vainoaa häntä toisen ihmisen hahmossa. Markus on Eliaksen varjo, joka on vapaa ottamaan mitä haluaa. Yöllä Elias näkee unta. Jokin rähjäinen, likainen hahmo jahtaa häntä. Se saa hänet kiinni ja kuiskaa. Minä olen nälkäinen. Samalla Elias tajuaa, ettei hän olekaan puhdaspulmunen. Hän on kykenevä itsekkyyteen ja raivoon. Se on valtava isku egolle. Mutta se on myös alku integraatioon. Seuraavana päivänä toimistolla Markus yrittää taas dominoida. Elias katsoo häntä rauhallisesti, mutta vaaran hehku silmissä. Se oli minun ideani, älä tee sitä toiste. Markus vaistoaa voiman ja perääntyy. Elias ei muuttunut pahaksi, vaan kokonaiseksi. Mitä Eliaksen tarina opettaa meille? Ensinnäkin, individuaatio ei ole sitä, että tulet täydelliseksi. Meille myydään ajatusta, että henkinen kasvu tarkoittaa sitä, että poistamme itsestämme kaiken negatiivisen. Että meistä tulee pelkkää valoa ja rakkautta. Jungin mukaan se on resepti katastrofiin. Jos yrität olla enkeli, teet itsestäsi pedon.
Individuaatio eli omaksi itseksi tuleminen tarkoittaa sitä, että tulet kokonaiseksi. Hyväksyt sen, että sinussa on kyky pahaan, kyky aggressioon, kyky itsekkyyteen. Toiseksi, varjossa on kultaa. Huomasitteko, mitä tapahtui Eliaksen aggressiolle? Kun hän lakkasi torjumasta sitä, se ei muuttunut väkivallaksi. Se muuttui jämäkkyydeksi. Se muuttui rajoiksi. Tätä kutsutaan kultaiseksi varjoksi. Monet teistä, jotka katsotte tätä, olette ehkä kilttejä ihmisiä. Uupuneita, koska kannattelette muiden tunteita. Teidän varjonne sisältää sen energian, jota tarvitsette selviytyäksenne. Teidän luovuutenne, intohimonne ja voimanne on piilotettu samaan säkkiin kiellettyjen tunteiden kanssa. Ja kolmanneksi, maailma tarvitsee ihmisiä, jotka tuntevat varjonsa. Katso ympärillesi. Sosiaalinen media on täynnä projektiota. Me syytämme muita, tuomitsemme muita, jotta meidän ei tarvitsisi katsoa omaa pimeyttämme. Ihminen, joka on kohdannut oman varjonsa, on vaarallinen, mutta hallittu. Joten haasteeni sinulle on tämä. Seuraavan kerran, kun tunnet suhteetonta ärsytystä, kateutta tai vihaa, älä työnnä sitä pois. Älä tuomitse sitä. Kysy siltä, kuka sinä olet? Koska se varjo, se olet sinä. Ja siellä pimeässä odottaa sinun suuri voimasi.